kyynärvarsien venytys. Laita käsivarret päällekkäin ristiin, vasen oikean päälle, sormet ristiin ja taivuta ranteita oikealle. Venytys tuntuu kyynärvarren ulkopinnassa, oikeassa käsivarressa. Voit laskea kädet ihan siihen vartaloon kiinni rennosti, mutta pidä ranteet taivutusasennossa edelleen. Hellitä ote ja risti kyynärvarret toisinpäin. Nyt oikea tulee päälle ja ranteet taipuvat vasemmalle. Sormet ovat ristissä, toistensa lomassa. Venytys tuntuu vasemman kyynärvarren ulkopinnassa. Pidä venytysasento, tarvittaessa vähän kiristä sitä. Ja hellitä ote, ravista kädet rennoksi.